Hei kaikille! Tänään tehdään tällainen kuva. Aluksi mä esittelen, että mitä me tarvitaan tähän. Keltaista maalia, punaista maalia ja valkoista maalia. Sitten tarvitsemme maalarinteippiä, ruskeata tussia, lyijykynää, vanupuikkoja, alustan jossa maalata sekä paperia. No niin, voimme aloittaa. Laita maalarinteippiä sinun paperiisi. Sitten voit alata hahmottamaan lyijykynällä puun oksia. Sitten vahvista se. Sitten voimme laittaa maalit. Ja valkoista. Voimme ottaa vanupuikat. Ja ottaa punavalkoista väriä. Voit myös sekoittaa ne yhteen. Sitten tehdään puuhun hienoja kukkia. Sitten toisella päällä otetaan keltaista. Älä laita kovin paljon. Ja taas vähän punaista. Noin. Nyt kun meidän työmme on kuivunut, maalialustat pesty, voimme aloittaa. Tähän tarvitset valkoista maalia, sinistä maalia, vihreätä tussia, mustaa tussia ja pensseliä. Laitetaan maalia ja valkoista maalia sen päälle. Sitten sekoitetaan. Sitten maalataan taivasta. Varovasti, että tänne ei mene. Siihen tulee ruohikko. Annetaan kuivua. Seuraavaan osuuteen tarvitset punaista väriä, vihreätä väriä, tussina, mustaa väriä, vanupuikkoa sekä vähän valkoista väriä. Voit ottaa punaista ja kaatasidä tänne valkoiseen. Sitten voit sekoittaa. Peitetään sininen väri pois. Noin. Sitten voimme piirtää nurmikkoa. No niin. Nyt voimme viimeistellä tämän työn tussilla.
Sitten voimme ottaa teipit pois. Ilman teippejä tämä on paljon hienompi. Vau, tulipa hieno. Kiitos kun katsoit tämän videon. Hei hei!